No niin, anna mennä. Kiitos. Olen tosiaan siis Lamperin Niina Kaakkois-Suomen elinvoimakeskuksesta, ja jos ihmetyttää, että mikä tämä organisaatio on, niin selitys voi löytyä siitä, että tämä on vuodenvaihteessa perustettu uusi organisaatio, eli Etelä-Suomen ESR Plus-rahoituksesta vastasi viime vuodenvaihteeseen asti Hämeen ELY-keskus, mutta vuodenvaihteessa siis perustettiin nämä uudet elinvoimakeskukset, ja Hämeen nimi muuttui sitten Kaakkois-Suomen elinvoimakeskukseksi, kun me yhdistyttiin Etelä-Karjalan ja Kymenlaakson kanssa. Ja sen lisäksi me hoidetaan edelleenkin myös Uudenmaan alueen ESR-rahoituksia. Ja tämä uudistus on myös syy siihen, miksi minulla ei tänään ihan hirveän paljon ole kerrottavaa. Pystyn lähinnä kertomaan vähän suunnitelmia, mitä on mietitty, mutta tosiaan tämä alkuvuosi on mennyt tässä uudelleen organisoitumisessa, niin ollaan jouduttu vähän odottelemaan sitten ennen kuin omien juttujen kanssa mennään eteenpäin. Lyhyesti, mitä elinvoimakeskukset siis ESR-puolella rahoittavat? Meillä on 3 pääasiallista toimintalinjaa. Mä en lähde näitä avaamaan tässä kovinkaan syvällisesti. Nämä kaikki löytyy netistä, ja meidän hakuilmoituksilla määritellään sitten aina hakujaksokohtaisesti tarkemmin, mitä sisältöjä meillä on auki. Mutta meidän ensimmäinen suuri erityistavoite on tämä 4.1, eli polkuja työelämään. Tämä on selkeä työllisyyteen liittyvä toimenpidekokonaisuus. Tässä siis etsitään hankkeita, joissa koitetaan kehittää uudenlaisia tapoja työllistyä, siirtyä työelämään, parantaa ihmisten osaamista siten, että he pystyvät työllistymään helpommin. Toinen kokonaisuus, 4.2, on nimeltään uutta osaamista työelämään. Tässäkin kohteena meillä ihmiset, eli pyritään ihmisten osaamista kehittämään siten, että se vastaa paremmin nimenomaan työelämän tarpeisiin. Tuetaan opiskelijoita, jotta he saavat opintonsa valmiiksi. Me voidaan myötä tukea myös oppilaitoksille, jotta voidaan pilotoida, kehittää uudenlaisia laadukkaampia koulutussisältöjä. Erityisesti meitä kiinnostaa erilaiset erityisryhmät, joilla voi olla haasteita siellä opiskelun tai työllistymisen puolella. Mutta tämän kohderyhmän tai kohdeyleisön osalta varmaan siis mielenkiintoisin tämä meidän 3. erityistavoite, eli yhdenvertaiseen osallisuuteen. Tässäkin siis keskitytään ihmisiin. Erityisryhmät on meidän mielenkiinnon kohteita, olipa sitten kyse nuorista, vieraskielisistä, erilaisista väestövähemmistöistä. Me pyritään parantamaan heidän osallisuutta hyvin erilaisilla sektoreilla, torjumaan huono-osaisuutta, köyhyyttä, syrjäytymistä, parannetaan työ- ja toimintakykyä, tämän tyyppisiä teemoja. Ehkä yksi hyvä huomio tässä, tai mikä teidän kannattaa ottaa huomioon, on se, että meidän kohderyhmä rajautuu kuitenkin työmarkkinoiden käytettävissä oleviin henkilöihin ja ikäryhmiin. Eli selkeästi pelkästään lapsille suunnatut hankkeet tai pelkästään senioreille suunnatut hankkeet eivät ole meillä mahdollisia. Täytyy olla joku kytkös siihen, että henkilö on kykenevä olemaan työmarkkinoiden käytettävissä. Ja meidän konkreettiset tulostavoitteet tässä erityistavoitteessa kytkeytyykin siihen, että me mitataan hankkeiden vaikuttavuutta sillä, minkälainen määrä kohderyhmästä on siirtynyt työelämään, aktivoitunut työnhakuun, siirtynyt koulutukseen. Eli vaikka kyse on osallisuuden edistämisestä, niin selkeä kytkös sinne elinkeinoelämään täytyy löytyä. Toki ne tavoitteet on tässä erityistavoitteessa aika matalalla verrattuna esimerkiksi siihen meidän työllisyyden tavoitteeseen, jossa se pääasiallinen tavoite on nimenomaan se työmarkkinoille siirtyminen, mutta se kytkös on kuitenkin näissä osallisuushankkeissakin oltava olemassa.
No mitä sitten pystyn kertomaan siitä, että mitä me tänä vuonna tehdään? Meillä on siis kyllä tulossa ESR Plus haku tai hakuja tänä vuonna. Ne tulee olemaan Etelä-Karjalan, Kymenlaakson, Päijät-Hämeen ja Uudenmaan alueella yhdessä toteutettuja. Voi siis olla ihan paikallisia hankkeita, mutta voi olla myös yli maakuntarajat ylittäviä yhteistyöhankkeita. Meillä on parhaillaan menossa painopisteiden määrittely tässä. Alustavasti on arvioitu, että esimerkiksi työllisyyteen ja osallisuuteen liittyvät haut voisivat olla päättymässä tuossa alkusyksystä. Täytyy vielä tarkentaa näitä aikatauluja, miten pystytään todellisuudessa sitten haut toteuttamaan, mutta kyllä tässä niin kuin, huhti-toukokuun aikana meidän on tarkoitus viedä meidän hakusuunnitelmat maakuntien yhteistyöryhmien käsittelyyn näissä kaikissa maakunnissa, ja kun tämä prosessi on saatu käytyä läpi, niin pystymme aloittamaan tiedottamisen sitten millä aikataululla ja minkälaisilla hakupainotuksilla me näitä hankkeita etsitään. Ja ensisijaisesti kannattaa rakennerahastot.fi-sivustoa seurata, eli siellä on kaikki meidän haut ja muut ajankohtaiset asiat sitten uutisoituna. No, muutama yleinen nosto meidän rahoitukseen liittyen. Me myönnetään tukea maksimissaan 75–80%. Ja lähtökohtaisesti odotetaan, että hakijat myös itse osallistuvat rahoitukseen, mutta se puuttuva 20–25% voi olla myös muiden rahoittajien osarahoitusosuuksia. Aika tyypillisesti kunnat ja kaupungit ovat mukana rahoittamassa. Hyvinvointialueen avustuksia voi käyttää, STEAn-avustusta voi käyttää. Aikataulut on tosiaan tuon STEAn-avustuksenkin kanssa hieman haastavat, mutta ennakkotietona tosiaan voidaan sen verran kertoa, että huhti-toukokuussa meillä pitäisi olla ne painopisteet selvillä. Jos oli toukokuussa se STEAn haku, niin nopealla reagoinnilla sitäkin reittiä voi olla mahdollista hyödyntää. Eli meillä hakujen arviointi on syksyllä ja pyritään sitten STEAn kanssa vuoropuheluun siinä, kun katsotaan yhdessä niitä hankkeita, tai meille tulleita hakemuksia ja mahdollisia STEAlle tulleita rahoitushakemuksia näihin hankkeisiin, niin katsotaan niitä sitten vielä yhdessäkin, että miltä ne näyttää. Mutta tosiaan hieman haastava aikataulu kaikin puolin. Ja meidän hankkeisiin voidaan maksaa ennakkoa 30%, mutta tässä on tietenkin hyvä muistaa se, että meidän rahoitus on tosiaan jälkikäteen toteutuvaa, eli hakijalla täytyy olla taloudelliset edellytykset toteuttaa sitä hanketta useamman kuukauden ajan omalla rahoituksellaan. Esimerkiksi jos maksatuskausi on 3 kuukautta, usein tämän 3 kuukauden jälkeen menee se pari kuukautta ennen kuin maksatushakemus on valmis meille jätettäväksi, ja sen jälkeen meillä on lain mukaan 80 vuorokautta aikaa maksaa se. Eli siellä täytyy olla vähintäänkin joku puolen vuoden kassa teillä siihen hankkeen toteuttamiseen, jotta tämä on mahdollista. Ja mikä kannattaa myös huomioida se, että nämä ESR-hankkeet on kehittämisrahoitusta, eli yhdistysten normaali toimintaa me ei voida tukea, vaan täytyy olla aina määritelty sitten selkeästi se, mitä siellä kokeillaan tai kehitetään. Ja lyhyesti vielä tästä kustannusmalleista, mitä me käytetään. Eli käytännössä ESR-hankkeen kustannusarvio muodostuu palkkakustannuksista, joihin lisätään laskennallinen sivukulu, ja tämän päälle lisätään vielä 40% kiinteä korvaus kaikesta muusta hankkeen toiminnasta syntyvästä kustannuksesta. Eli sisältää ihan vuokrat, tietokoneet, matkat, tämän tyyppiset asiat, mutta myös se itse hankkeen toteuttamisen synnyttämät kustannukset. Eli jos teillä on vaikka kohderyhmän kanssa jotain läsnätapaamisia, niin mahdollisesti sieltä tulevia vuokria, tarjoiluja, jos teillä on jotain ulkopuolisia asiantuntijoita,
viestinnän kustannuksia, kaikkia ihan käytännön toteutukseen liittyviä kustannuksia, niin ne tulee tuolta flat rate 40. Ja palkoissa on 2 mallia. Toinen on, että korvataan tosiasiallisten maksettujen palkkojen pohjalta. Ja toinen vaihtoehto on, että määritellään hankkeen alkaessa tuntihinta työlle ja sen jälkeen meille raportoidaan tehtyjen työtuntien määrää ja sen sisältöä ja se korvaus lasketaan sitten sieltä tuntien mukaan. Eli sovittu tuntihinta, joka sisältää tuon laskennallisen sivukuluprosentin ja jonka päälle vielä lisätään sitten flat rate 40. Voi kuulostaa hieman sekavalta, mutta nämä on yksinkertaistettuja malleja, mutta voi tulla sitten meiltä toki kysymään tarkemmin, että mitä nämä käytännössä on ja miten nämä toimii. Eli meidän HAUT on tuolla Eura-järjestelmässä. Siellä on myös hanketietopalvelu, jonka kautta pääsee tutustumaan jo käynnissä oleviin ESR-hankkeisiin, jos haluaa saada vinkkejä siitä, että mitä meidän rahoituksella on jo tehty tai mitä parhaillaan ollaan tekemässä. Sieltä voi vaikka maakuntahaulla rajata. Tuolla järjestelmässä on siis valtakunnallisesti kaikki ESR-hankkeet, että voi käydä myös katsomassa vähän laajemmin, että mitä kaikkea Suomessa tapahtuu. Eurassa operoidaan suomi.fi-tunnuksilla, eli sama muistutus kuin edellinen puhujakin, eli katsokaa, että teidän suomi.fi-tunnukset ovat kunnossa ja teillä on riittävät valtuudet sitten annettu näiden hakemusten tekemiseen. Ja loppuun vielä lyhyesti noin meidän yhteystiedot, eli rakennerahastot.fi on se sivusto, missä meidän asiat on, ja sieltä kun etenette sitten Etelä-Suomeen ja elinvoimakeskukseen, niin löytyy myös meidän asiantuntijoiden puhelinnumerot ja sähköpostiosoitteet, joilta voitte sitten kysellä, jos tulee jotain tarkempaa kysyttävää tai haluatte jutella hankeideastanne. Kiitos. Tässä oli lyhyesti tämä, mitä minulla oli tässä vaiheessa kerrottavaa. Hyvä. Kiitoksia tästä esittelystä ja tuleeko heti nyt tässä jotain kysymyksiä?